Tavaraa tyyppinen pystyy helposti, koska silloin ei kannata käyttää ultia siihen, että sä gankit vaan kakkosta. Sitten jos se liippaa, niin sä ultaat sen perään. Ja nyt on Midlands taas fluksi tulee. Mutta ei voi tehdä mitään, koska siinä on Soul Reaper vieressä. Ellei että se gankki Soul Reaper, joka tulee luultavasti tapahtumaan. Sen tulee Flux vetää Flux tunna F-tunna, kun slowaa ja sinne tuli kaksi slowaa pari kanaa bloggerita ja Fluxilta ei voinut minnekään päästä. HP:t käytti, ei saan tehtyä, niin on tarpeeksi itselleen antaakseen HP:ta. Menee senät sakasin, kun yrittää tässä jotain sanoa. Ja ylhäällä kuoltiin Armadon itseasiassa kuoli Torturella, oliko se vähän HP:ta? Oli näköjään. Ja tää taas jänkitään, ja Gang Squad onnistui saamaan Demented Shamanin alas. Peli on 20. Flyn hyväksi, nyt CD puuttuu peliin. CD saa otettu Plaguen alas, tää tulee Valkyri pelastustiiminä. Tää CDn ulti on käynnissä. Ei Torture kun Valkyri ja yrittää jahtaa Valtsollis. Sieltä tulee Flux vastaan, Flux saa sen. Ja Valkyri yrittää vieläkin lähteä pakoon tällä hetkellä, mutta luultavasti pääsee, koska CD on tarpeeksi nopea. Ellei itse torni jotenkin, mutta mä epäilen. Jepsi, se D-päättää olla olematta menemättä. Yrittää nyt saada Fluxia alas, mutta ei tee, ei hyvää päivää. Juu, sinne meni. Fluxi vaan tappaa. Fluxi tappaa. Sinne meni. Kolme äijää, Armadon, CD ja... Mikä hemmettän nimi on? Soul Reaper. Mun pitää oikeesti varmaan käydä lääkärin, mä unohdan näitten nimiä jo. No, peli jatkuu 3-14. Flyne hyväksi. Ja tosiaan tää on Suomi full tiimi. Tiimit vastakkain, niin sen takia enää puhuu suomea täällä. Tosiaan tässä turnauksessa miteltiin tonnin se teki. Nimenomaan tonnista rahaa, 200 per naama, niin ei mun mielestä huono. Tähän tuli mun mielestä Trixia, Trixin Bitches ja mitähän muuta. Tää oli joku toinenkin klaani, mikä se Matin kylän poraamo jatkuva, mikä hän nyt en muista. Jotain tämmösiä, että ei tän Assembly kuitenkin turnaus oli, että ihan hyvä. Mekin oltais oltu maapurkalla. Ja siellä kuoli Logo Rider, joka sai ylti kyllä laitettu. Mikä oltais omalla purkalla, kun ne lähty. Tää messiassa on ollut 5. pelaaja. Ikään kyllä, kun se pitää olla silleen, että buy your own computer. Joten meillä oli ne vain 4. Alas lähtee Gang Squadin käänti. Ai, siihen pisti just Ward of Sight, joten vehe on varoillaan. Vehe tietää, että sieltä tulee porukkaa. Ei ole hyvä tämä koskaan, ja Gang Squad on alhaalla täällä, jotka puskee. Samalla tavalla kuin ylhäällä Torturer puskee, ja saa, ei vielä mitään. Sieltä tuotiin Homecoming Stone, sitä varten startteen alas lähtee apua. Siellä kuitenkin behe vaan yksinään, ei PK:ta, ei ultia, ei mitään. Ja keskellä Soul Reaper on kyllä pulassa, nyt on kyllä pahassa pulassa Soul Reaper. Ei pysty mitään tekemään, liian paljon burst damagea tulee ja sieltä saadaan... Fluxi saa tappoonsa, Blood pääsen. Ja ylä, siellä alkaa allinjalla. Torture tuli auttamaan, kuten sanottua. Mutta ei pysty tappaamaan, koska 2 healeria. Itseasiassa 1 vaan, koska toinen kuoli just viimeisessä. Ja Valtsolla ottaa pasit turpaansa sieltä. Lähtee vielä haastamaan, niin siellä olisi Torturerin milli HP:ta, pystyy ja pystyy finissä. Toinen milli HP:nä olisi siinä ja pystyy finissä. Vieläkö saadaan behemotti alas, saadaanko behemotti alas, vieläkö tulee behemotti alas, sieltä tulee behemotti alas. Sieltä saadiin koko ylen alalinja matalaksi, vieläkö torni tulisi ja torni saadaan sieltä kaupan päälle. Hyvin meni, hienosti pelattu, mutta sieltä tulee Flux korjaa potin kotiin. Ei mitään muuta kuin low HP:sia tyyppejä vaan. Tää tulee hakemaan ja sieltä tulee Bloodbattery hat-trickinä. Ei pitäisi enempää. Ei, pitää PK jo. Kyllä vain. Mutta ei luultavasti kerkeä vielä tarpeeksi nopeasti päästä demeritsemaan, niin luotettu olisi quad killi. Paitsi Valkyrie puuttuu peliin, hän yrittää saada, sieltä tulee ja oi ei, ihan demeritseman pääsi just. Paitsi että liippi, tämä sanottu liippi on niin ärsyttävä, siellä hyppää perään, tietää, että ei pysty, demeritsemalle ei pysty tekemään yhtään mitään, yksi hiili, oi juketti siinä, mutta ei, kriipit pelasti, kriipit auttoi, ei, ja nyt pysyy pako, hyvä, ei, paitsi PK auttaa,
Ja siinä Demensomanen kyllä viedään, ei pysty tekemään yhtään mitään. HP:t ja manat vähissä, Autotak, mutta ei. Ei. Ei pysty tekemään mitään. Fluxi yrittää armadon saada, mutta en usko, että saa, koska Flux on sen verran farmattu. Ei saakaan. Sinne kuoli. Fluxilla on... Ja Fluxi kuoli nyt kyllä. Ekan kerran. Ja siellä Plagoradar sai ultinsa aika ja... Pikku Archeri sai sen alas, voi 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 voi. Ja Fluxi kuoli ensimmäisen kerran 15-1. Tuliks siellä muuten... Siellä tuli immortalitkin. Jumakauta. 15, siis 16 min immortalit. Ei siinä mitään, ei siinä mitään. Hienosti pelattu kyllä Flyelta, että enää näköjään tiimityö kasassa. Olisin kyllä enemmän pikkusen odottanut täältä JL5T:ltä, että jotain tiimityön tapasempaa. Enemmän näitä stunneja, niille ei ole yhtäkään stunnia pelissä paitsi Wild Soulilla. Stunnit on tässä pelissä melkein kaikki kaikessa, joten niitä pitää olla yleensä vähintäänkin se yksi tiimissä. Mielellään AOE-stunnina. Mutta ei se mitään, tämä nyt on lähinnä tämmönen läppä rundi heittomerkeissä. Sieltä lähtee JL5T:tä genkkimään alalinjalle. Plagurider tietää, Valkyri tietää ja siellä on Soul Reaper nyt kyllä yksinäisenä. Ylhäällä kuoli Armadoni taas jälleen kerran Fluxille ja Torturelle. Ja nyt alinjalla on käynnissä genkki, jota ei... Jaa. Haluaisi vaan stunnata, mutta siihen meni se stunni. Sieltä tulee Behemoth vielä auttamaan, jos tarvis. Sieltä ei ole näköjään käy tarvetta sille, koska... Vitsi, JL5T epäonnistui. Kauan se käy katsoa, mikä se niitten... Mikä se on se... Mistä sanasta tulee? Hiestas. Se on juliste. Joo, juliste klaani siis. Nyt tiedän, että se on juliste. Ja Fly on aika lennokasta porukkaa. Armadon farmaa sillä aikaa, kun puskettiin ylätorni alas sieltä, niin tulee ilmaiset kriipit sinne. Lisää tulee. Tosiaan Flux on farmatuin herra, katsotaan siis GPM hetkellä. 403. Ja seuraavaksi tulee Tortureri 325:lla. Itse asiassa Valkyri juuri pääsi 327:llä. Ja sen jälkeen vasta tulee Corrupted Disciple 216 ja 200 Armadoni. Heikosti minun on yksikin Jyväsen Matti. Ja täällä Demenetsoman yrittää koijata, ei pääse valitettavasti kyllä jukemaan sen pahemmin. Peli alkaa olla aika lailla GG823 pelattu. Tiimitapot, 18 minuuttia, melkein 19 pelattu. Ei oo mitään saumaa enää kyllä julisteella oikeastikaan. Eikä leikistikään. Täällä on Behe. Oi oi, siinä oli. Siinä viedään kyllä nyt kyllä molempia tiimiä. Sinne upposi. Voi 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 voi. Ja sinne tulikin defeat. GG sanottu. Ja tässä oli tosiaan turnauksen tämmönen välierä. Ottelu, tai itse asiassa taisi olla alkukarsinta. Ette oikein ollut helliä. Joten minä olen Tohelot. Kuittaan taas seuraavalla kerralla ja näkyillään. Morjens!